No niin, tervetuloa seuraamaan Ilves vastaan Tappara-peliä. Välillä vähän jotain muutakin liigapeliä kuin aina vaan saippa. Mitäs mieltä olette, että näin, tervetuloa seuraamaan. Ilves vastaan Tappara-peli. Se nyt lähtee Ilves on siinä. Ilves tekee pitkän kiekon heti alkajaiseksi. Tai ei siinä mitään. No niin, Ilves tuki jo syöttää. Sieltä tulee maali, ei tulekaan. Ilves hakee kiekon, ei, sieltä tulee Aspelund. Ja tekee maalin. Ilves johtaa 1-0. Turo Aspelund. Ai. Ja Tapparaa tasoittaa. Näin se vaan meni. Thomas Peer. Sieltä tulee ja pitkäksi menee. No niin, sieltä tulee. Tappara kyllä. Ai. Tappara on kyllä vahva, mutta ei niin vahva kuin Ilves. Ja siis Ilves on Tappara vahvempi. Eikö se Tappara Ilvestä vahvempi? Piti sanomani.
Pesonen. Ai ai ai. Ai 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 ai. Siellä tuomarit eivät huomaa yhtään mitään. Tostakin olisi pitänyt tulla jäähy, mutta... Niin ei, niin ei. Missäkään tuomarin silmät on? Metsola on kyllä hyvin torjuva kyse. Ilves on hyvin saanut aloituksen. Nyt on Tapparalla kiekko. Kohta on eka erä loppunut. No niin, se sai juoksuttaa. Ai ai ai. Nyt ei kyllä. Onko tämä teidän mielestä, jos katsoit, tiukka peli? Ja onko tässä mitään semmoista, mitä olisi voinut tulla vaikka jäähy? Mutta tuomarithan eivät ymmärrä, mikä on jäähy. Tai nehän ymmärtävät, mutta... Kankaanpää. Nyt on kyllä... Jaha. Eka erä loppu 1-1 tilanteeseen. On kyllä sanottava, että on... Toiseen erään lähdetään 1-1 tilanteeseen. Nyt sieltä tulee Ilves. Tai ei tule pitkää kiekkoa. Tuosta olisi pitänyt olla ehkä jäähy. Se oli muuten Tappara, joka teki pitkä. Järventie ei tietyllä. Nyt. Ai ai ai, 2-0. 2-1 anteeksi. Tappara johtaa 2-1. Antti Erkijuntti teki maalin. Ai ai ai, siellä, tuosta pitäisi saada jäähy, mitä katsojat ovat mieltä. Kommentoikaa tai tehkää jotain järkevää, jos ette osaa kommentoida. No niin. Ja uusintana nähdään tästä tämmönen. Jaha. Siellä on Tapparan pelejä vähän ottaa hengitystä, kun ilmat pellolle.
Ja mikäköhän syy siihenkin on, mutta se on pitkä. Hei hei hei, voi perhana, kun Ilveksellä meni hyvin, mutta nyt Tappara taitaa olla tämä, jolla on tähtiaineisto, nyt vähän tuntuu. Ja väärälle pelaajalle syöttää sitä paitsi. Siinä on salas vuo. Kolme eka yksi. Pekka Sarasvuo. Voi voi. Tuosta olisi pitänyt tulla jäähy. Mutta eihän tappaa. Eihän tappaa semmoista. Ilvestä kun tuommoista tunne. Ai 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 ai. Ruutuu. Neljä yksi. Ja minä pelaan kuulkaas täällä Tapparalla, eikö siis Ilveksellä, niin. Kolmas.
Ai ai ai, Ilveksillä on kyllä... Ai saakeli. Nyt jos siellä tulee kuule jäähyjä, niin huhu. No tappara, että tämä voittaa tämän peliä. Mutta vaikka olisin halunnut, että Ilves voittaa tämän, mutta... Noin, ja sitten siellä kivistä. Noin, oho. Ja pitkähän siitä tuli. Ilves voittaa. Mutta taas tuli pitkä. Voi perhana. Eikö se Ilves osaa muuta kuin pitkiä? Ai ai, siellä on... Siellä ei tunneta sanaa jäähynähtävästä. Ai ai, jossa... Nyt on Ilveksellä kiire. Ja paitsi jo. Oh, Tappara taitaa voittaa tämän pelin. Sori nyt vaan. Kansalaiset. Oi, siellä 2-4, 4-2. Mutta kyllä. Turo Aspelund. Teki tämän maalin. Thank you.
5-2. Nyt ei kyllä Tapparalla hyvin mennyt. Henrik Haapala. Oi! Se olisi maalivahdin häirintäkin ehkä ollut paikallaan, mutta... Ai, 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 ai. 6-2. Eikö tuossa pitäisi antaa jäähä, kun on maanpinnassa? Oi, 3-6. Ja tuomari ei taaskaan ottanut tuota huomioon. Mut maalihan se on. Roope Hintz. Oho. Mut tuo hyväksyttää tuo maali. Mitäs mieltä te olette? Ei siinä kyllä ollut maalivahdin häirintää. Ai, ai, ai. 7-3 Tappara johtaa. Taitaa voittaa tämän pelin. Olli Palola. Me emme mahdattele hevon kuustakaan tälle joukkueelle. Tappara on kyllä voimakas, mutta emme voi mahtaa sille mitään. Jos Tappara tämän voittaa, niin huomenna on sitten, tai lauantaina on Ilves matkustaa Tampereelle. Mutta näin siinä taitaa käydä. Tappara voittaa Ilveksen 7-3. Että näin. Tulo Aspelut on aivan Pekka Sarasolo Kristian Kuusela. Näin.